Okei, eli voitaisiin tehdä tämmönen kirves. Eli mulla on, mä googlasin kuvan kirveestä. Nyt mä haluan sen kuvan tänne. Mä menen create ja free image plane. Ja nyt tähän ilmestyy tämmönen. Sitten mä menen, otan täältä image name. Jos tää pitää olla valittuna. Valitsette tän, joko täältä tai täältä. Sitten menette attribute editoriin, eli se on tässä. Jos haluaa painaa jotain. Ei, se sitä ei siis ole. Se on tässä. Ja täällä on image name, silloin kun te olette valinnut tämän. Te klikkaatte tätä folderin kuvaa ja sitten se teille pop-uppaa semmoinen juttu, jossa te saatte valita sen imagen. Te ette nyt näe, kun mä valitsen sitä, mutta sitten kun te painatte tuota, niin te ymmärrätte kyllä. Nyt kun mä valitsen sen tuolta mun koneesta, tietokoneelta, kovalevyltä, niin se ilmestyy nyt tähän. Ja nyt, koska mä en tarvitse, että se on ihan tossa, mä siirtää sitä vähän taaksepäin. Ja nyt jos mä menen, eli space pohjassa left clickia tähän Maija kohtaan ja menen front view. Taisikö tämän olla side view? Tämä pitäisi ehkä olla side view päin. Eli mennään right. Ja nyt se on niin kuin näin päin, niin voidaan kääntää se. Mulla on näköjään snappi päällä. Mä näytän, kun mä käännän sen teille. Eli jos teillä ei ole snappia päällä, niin tämä. Modeling Toolkit, se on tämä nappula, jos ei sit löydy. Step, Snap, Relative. Kääntyy. Heitän sitä tonne suuntaan. Ja sitten mä voisin keskittää sen tässä. Eli nolla Translate Z on Channel Boxissa, joka on tämä. Noin. Ehkä mä siirrän sitä. Ja mä voin laittaa tänne ehkä tänne ylös. Tällä ei nyt ole niin merkitystä just tällä hetkellä. Okei. Eli mä kans tässäkin aloitan kubella. Eli shift click, shift ja right click, kube. Jos teillä on joku valittuna, kun te shift ja right clickkaatte esim. Tämä, niin sit se ei näköjään tule, mutta voi olla, että ei tule. Esim. Nyt kun mulla on tää kube valittu, niin mä shift right clickkaan, niin tulee extrude. Okei, nyt mulla on kube. Ja tän pointtihan nyt on sen, että mä pystyn mennä nyt tänne. Eli space, left click, right view. Sitten kun toi tehdään niin, että vaan pääsette irti tästä, niin se menee tänne. Ja tässähän nyt on se pointtina, että... Kun meillä on tämmönen kube, kun me alun perin tehdään tämmönen kube, niin tähän tulee tämmönen inputs, kun me ollaan valittu se. Channel boxissa. Kun me klikataan tätä polykube inputtia, se on se, joka päättää, että minkälainen se kube on tässä ihan alussa. Täältä voi myös vaihtaa näitä samoja juttuja. Se on myös täällä attribute editorissa, pkube 1. Onko? Polykube 1, sorry. Tämä oli se shape. Jep, eli täällä on nämä samat ja näitä voi slidailla. Mutta pointtihan tässä on se, että tähän saa lisää tämmöisiä viivoja näille. Eli subdivision width ja height ja depth. Eli kun teette jonkun uuden objektin, niin voitte suoraan laittaa siitä tämmöisen monimutkaisemman objektin. Mutta me ei nyt tarvita sitä. Ja tämän pystyy ohita täältä. Ja miten mä teen sen yleensä on just täältä. Mä klikkaan tätä nimeä, tekstiä, sitten painan kontrollia pohjassa. Sitten middle mouse klikkaan eri suuntiin. Tää on vähän advanced, mutta te ette tarvitse tätä, mutta te tiedätte. Tällä ei mä ohjaan kaikkea. Okei, mutta me voidaan myös, täällä modeling toolkitissa on tämmönen kuin multicut. Me ei olekaan niin käytetty näitä. Eli mitä tämä multicut tekee on, kun te laitatte nyt johonkin, niin se tarjoaa teille tämmöistä viivaa. Mutta jos te tällä niin kuin pystyy itse tavallaan tehdä tämmösiä. Jos mä klikkaan tätä etkeä, niin se tekee tuohon pisteen. Mä klikkaan tätä etkeä, niin se tekee tähän pisteen. Nyt se näkee meni tuolla läpi. Mutta, jos mä painan kontrolli pohjassa, niin se tarjoaa mulle tämmösen viivan, tai siis tämmösen edge-loopin. Edge loop. Ja sehän on se oikeastaan, mitä mä haluan. Nytten, kun mä en halua pelkästään skeilaa tätä,
eri suuntiin tälläin, vaan mä haluan niin kuin manipuloida näitä viivoja. Niin tässä ei viivoja, siis pointteja. Niin täällä on erilaisia tämmöisiä vaihtoehtoja. Painan tätä, niin mennään tämmöiseen pistemoodiin. Tää muuttuu siniksi, että nämä pisteet tälleen. Mun klikkailla valita näitä yksitellen. Mä voin liikuttaa näitä. Ja jos mä otan tän etken, niin mä voin liikuttaa näitä etkejä. Ja nyt on vaan eri muotoisia juttuja. Jos mä otan tän facein, niin mä voin liikuttaa näitä faceja. Eiks niin? Ja näillä toimii kaikki nämä samat. Scale, rotate. Jep. Mutta mä en myöskään aina jaksa klikkailla täältä, vaan mä teen tämänkin right-clickillä. Eli mä pelkästään right-clickia pohjassa. Niin sitten tulee etke, face ja vertex. Eli sitten mä otan vaikka vertexit. Mutta pointti oli se, että jos mä oon tässä vertex-moodissa, niin mä pääsen takaisin tähän normi-object-moodin tästä. Tai sitten vaan right-clickkaamalla valitsemalla object-moodi. Nyt mä menen tänne. Mä right-clickkaan tätä kubea, mä otan vertekseihin. Ja sitten mä oikeastaan eka menen object-moodiin, laitan sen niinku about-kohdilleen. Sitten mä menen vertekseihin. Ja sitten mä teen tämmösiä... Mun pitää tehdä ehkä jotain muuta. Valitsen tän image-planein. Mä menen attribute-editoreihin. Ja sitten mä otan ne color gainiin vaan alemmas. Kiitos. Sitten right view. Kuubi. Klikkataan kuubia. Right klikki pohjassa. Vertexi. Sitten mä valitsen kaikki nämä alimmat. Kun mä valitsen tälleen, niin se tarkoittaa se, että noi takana olevat tulee myös. Eli jos te valitsette tästä näin vertexin, valitsette vaan yhden ja tän, ja nyt te siirrätte tätä, niin noi takana olevat ei mene. Mutta jos mä teen näin, niin sitten takana olevat tulee kans. Ja se on se, mitä me halutaan. Eli nyt voin asetella vaan tän oikeaan kohtaan. Alkaa rakentaa tätä tolleen. Mutta nyt me huomataan taas tämä, että eihän tämä mene ihan oikein. Jos me haluttais, niin mä voin nyt mennä tonne. Jos mä haluan, että saada tän myös, voin mennä tähän multikattiin. Kontrollipohjassa. Ja sitten laittaa tähän viivan. Ja jos mä undoasin tuon, Z-undoa. Jos mä laitan tähän viivan ja painan middle mousea, enkä left klikkaa, vaan middle mousea, sit mun viiva alueella täällä, niin se menee aina keskelle. Ja mä haluan sen varmaan keskelle. Ja sitten mä menen takaisin vertex-moodiin, eli right klikkaa pohjassa, ja mä laitan tän tohon. Okei, no mut mitäs nyt, kun meillä on tää? Eli meillä on kaksi vaihtoehtoa, kun me halutaan saada toi kurvi, ettei tää mene suoraan ylös. Voidaan vaan siirtää tää tälle ylös, sit multikatilla tehdä tähän viiva, siirtää toi tonne, ja nyt kun mä en näe tätä tän läpi, mä voin painaa nelosta, ja nyt mä näen, ja voin siirtää tän tähän. Ja nyt taas sama, että mä en paina tätä tälleen, koska sit tuolla ne jää taakse yksi pointti, vaan mä otan kummatkin ja siirrän sen tohon. Ja nyt kun mä valitsin nää kaksi, nää kolme. Nyt mä poimuen scalea, eli mun ei tarvi niinku tehdä tälleen. Vaan on helpompaa valita nää kaikki, scalea tää alas. Eli yksi vaihtoehto on siis aina mennä vaan eteenpäin, multikattaa ja sit laittaa paikat kohdilleen. Toinen tapa on valitsa nämä faceit. Ja nyt me opitaan uusi työkalu. Painaa extrude. Tässä on extrude. Se on command E Apple, Team Applella ja sitten control E Windowsilla, eli painetaan extrude. Ja nyt kun extrude tulee, niin tähän tulee tämmönen ja tähän tulee tämmönen. Se tarkoittaa, että me ollaan nyt vähän niin kuin extrude-moodissa. Täällä vasemmalla näkyy aina, että mikä työkalu meillä on käytössä, niin mikään näistä ei ole enää käytössä, vaan täällä on tämmönen, joka on tullut käyttöön, joka on nyt tämä meidän extrude. Okei, ja nyt tämä antaa meille taas eri vaihtoehto, eli me voidaan vaan vetää tästä, niin se extrudaa siihen suuntaan, mihin normaalit osoittaa. Me voidaan tehdä tästä thicknessistä, voidaan tehdä tästä loka, nämä tekee aika paljon samaa mahdollisesti. Te voitte testaa. Sitten nämä menee aika kovaa. Tämä pallo määrittää sen, miten kovaa te menee, kun te slaidaatte tätä. Eli jos te right-klikkaatte tätä palloa, sitten voitte olla silleen slow. Ja nyt se menee slowin.
Okei. Ja sitten kun te extrudaatte, niin nyt jos mä vaikka on näin. Nyt mä oon silleen, no mitään, hyvä, en mä halukkaan extrudaa. Mä meenkin tuolla tekee tuolla normityylillä. Niin nyt, mitä tapahtuu, on, että tässä on nyt päällekkäin faceja. Eli kun mä vedän tän alas, me nähdään, että on hajonnut tää mesh vähän niinku. Eli se teki sen extrudin heti, kun mä painan extrudia. Eli sit kun te ette halukkaan extrudaa, niin te undoatte ihan niinku niin pitkälle, kunnes tässä lukee tyyli undo, extrude. Ja shift cheta redua. Te voitte undo ja redua vaikka kuinka paljon. Okei. Eli me voidaan siis ottaa toi scale takas. Ottaa nää. Extruda vetää ylöspäin. Sitten spacea, left clicki, valitaan right view. Ja sit me voidaan mennä takas tänne. Mutta kuten te varmaan huomaatte, niin toi vaatii meiltä vähän enemmän actionia. Otetaan nyt tää toi pois. Niin ehkä se olisi vaan helpompaa, että se vetää vaikka tää tänne saakka. Oikeastaan se menee tohon saakka. Ja sit painaa nelosta. No ehkä ei nelosta, mut multicut tooli. Ja sit vaan alkaa iskeä näitä tänne. Niin kuin noin. Näin. Ja miten päästään takaisin tänne, niin space pohjassa, left clicki ja perspektiivi. Okei, no nyt meillä on toi handle, mutta se ei ole nyt tavallaan, se on vaan niinku sivusta vähän niinku edes lähelle oikein. Eli meidän kannattaisi samalla tota keskiosaa vähän miettiä. Ja musta tuntuu. Eli kun te haluatte valita useamman pointin, niin te voitte klikkaa yhtä ja sitten shift pohjassa klikkaa toista. Sitten voidaan shift klikkaa pohjassa klikkaa vaikka kuinka paljon. Tälleen. Ja sitten skeilaan niitä. Sitten me saadaan se pyöreäksi. Mut helpointahan varmaan olisi mennä tähän right click. Right. Ja sitten nyt shift pohjassa. Valitaan vaan nämä kaikki. Tälleen. Ja nyt, jos te shift-pohjassa valitsette jotain, jota te olette jo valinnut, niin se unvalitsee ne. Niin se deselectaa ne. Eli jos te haluatte tavallaan samaan selectioniin lisätä, niin teidän pitää painaa myös kontrollia pois. Eli control ja shift. Ja sit se lisää, jos te aloitatte sillä. Sitten painatte pelkästään shiftiin, niin se vähän niinku inverttaisi ton. Okei. Okay. Nyt kun me ollaan valittu kaikki, space, left key, näin poispäin. Niin sit, kun mä valitsen kaikki, voin painaa R ja sit skeilaan niitä tässä, niin se on pyöreä. Hieno. Ja sit jos te haluaisitte vielä tehdä siitä vielä hienomman, niin te voisitte tehdä tähän edge loopin. Sit jos teillä on edge moodi. Sitten tuplaklikkaatte jotain, niin se valitsee sen koko loopin. Nämä on niinku loopeja. Jos te haluatte vaikka nopeasti valita tämän loopin, niin te voitte tuplaklikkaa tätä. Sitten se valitsee sen loopin. Jos mä tuplaklikkaan tätä, niin mä pystyn tehdä näin, jolloin siihen tulee vielä tämmöistä pyöreämpää meininkiä. Me ei tarvita sitä nyt ehkä. Koska me halutaan pitää meidän peli mahdollisimman low poly salaen. Okei. Eli nyt meidän pitäisi tehdä toi tää osa. Sen voisi tehdä silleen, että me tehdään taas uusi kube. Se ilmestyy sinne. Sitten mennään right view, W, vedetään se ylös. Eli tää osa ilmeisesti menee niinku. Tässä on tämmönen reikä keskellä, eiks niin? Mut aloitetaan simppelisti, että taas. Aletaan vaan viemään, laittaa sitä oikeisiin kohtiin, about. Voidaan tehdä vaan näin. Tää on tosi yksinkertainen objektimallinta. Tää on sen takia kivaa. Mutta tehän menee yksin tämän koko jutun läpi, eiks niin? Multicut. Voidaan painaa nelosta, niin me nähdään, mihin laitaan nyt viivoja. Laitaan ainakin tohon, eiks niin? Et me voidaan tohon tehdä toi, ja sitten me halutaan varmaan tehdä keskelle.
Sitten voidaan painaa taas. No ehkä se on parempi näin. Nythän me ei oikeastaan, tää on vaikea nähdä tota terää, mihin se loppuu. Mut ei se mitään. Muistakaa tehdä tämmönen dragkaus selection aina, että se ottaa sieltä takana olevan jutun myös. Ja tässä on vielä tämmönenkin, tämä on vähän monimutkaisempi. Eli laitetaan tähän tämmönen. Tuodaan se alas. Ja sit yritätte silleen nää keski tavallaan jutut, jotka tavallaan ei vaikuta mihinkään, mutta silti vaikuttaa. Yrittäkää pitää silleen, että se ei ole missään täällä. Vaan se on niinku tavallaan silleen tasaisesti. Te haluatte, että kaikki on silleen tasasta ja kaunista. Okei. Ja sitten kannattaa aina joka kulmasta katsoa. Nyt kun me tehtiin sitä vaan tuolta raitista, niin huomataan, että eihän tämä nyt ole ollenkaan kirveen näköinen tämä terä. Voidaan tästä mennä katsomaan täältä. Vetän tällainen selectioni. Painaa R ja sitten skeilaa se alas. Tässähän olisi mahdollisuus, jos oltaisiin oikein säästölinjalla. Niin tota, nää voi yhdistää. Nyt meillä on tästä kaksi polygonia, ehkä turhaa polygonia. Niin me voitais mennä nyt, valitsa nää kaksi. Jos me halutaan yhdistää kaksi vertexiä, niin mennään Edit Mesh, mä uskoisin. Tehdäänkin niin, että Shifti, right click, no ei mennä milloin mitään seksampaa. Se on varmaan Edit Mesh. Merke, to center. Nyt se merkaa noin. Voidaan valita noin. Nyt voidaan painaa uudestaan merge to center. Tai on semmonen hotkey, joka tekee sen, mitä me viimeksi tehtiin, niin uudestaan, joka on G. Eli kun painetaan G-tä, niin se tekee saman. G-tä. Ja nyt meillä olisi niinku tämmönen. Halutaanko me, että se on silleen? Mä en ole ihan varma. Pidetään se näin varmuuden vuoksi. Mutta toi on mahdollisuus. Tiedätte. Nyt jos olette silleen, että meillä on liikaa polygoneja, niin tehkää noin. Te opitte tossa jotain uutta. Eli mut, toi G toimii silleen esim. Että jos mä nyt vaikka ottaisin tän facein ja painaisin extrude. Ja sitten mä extrudaisin siitä uuden tämmösen facein. Sitten painaisin kuuta, pääsen pois extrudista. Q on vähän niinku, että okei, mä hyväksyin tän extrudin. Kiitos. Nyt jos mä valitsen tän uudestaan ja mun ei tarvitse painaa extrudea, mä voin painaa G-tä, niin se tekee sen uudestaan. Okei. Okay. Jep. Ja nyt mä undoan, ja sit tässä, mä en tiedä, onks mä undoan nyt tarpeeksi. Sale en, katsotaan. On. Hyvä. Selvä. Okei, mitäs muuta mä keksittäisin? Eli tässä kuvassa on sale pyöree. Toi kohta. Niin mehän saatais siihen myös pyöreyttä. Menemällä top view. Okei. Nyt tää tulee vähän mun tielle. Eli jos mä haluan piilottaa jotain. Kaikki on täällä. Niille voi antaa nimen tuplaklikkaamalla tätä. Tää on handle. Ja tää on blade. Niin mä voin valita handlen ja painaa H-ta, niin se piilottuu. Ja sit mä voin mennä top view. Right klikkaa, painaa vertexit. Tehdä tästä pyöreämmä. Noin. Ja sitten jos mä haluaisin sen, nythän se ei oikeesti ole pyöreä. Se vaan näyttää. No, toisaalta niinku peleissähän se vähän on tämmöstä. Jotenkin noin. Niin sitähän mä voisin aina lisää näitä. Ja tehdä siitä vielä pyöreämmän. Mä en nyt tee sitä. Sitten, tossa on tämmönen reikä keskellä, mä veikkaan tänne metallipalon. Vai mitä tää sit onkaan? Miten me tehdään tämmönen reikä? Testataan. Eli face mode, right click, face. Valitaan nää kummatkin yläfaceit, valitaan nää kummatkin alafaceit. Sit painetaan extrude. Sit tehdäänkin tätä offsettia käyttäen. Offsetataan sitä tolleen, kunnes siihen tulee tämmönen reijän muotoinen
Haukko. Hyvä. Ja sitten kun me ollaan valmiit, voidaan panna kuuta. Nyt me ollaan extrudittu se. Sitten me pitäisi ehkä tietää toi handle. No se on just melkein oikein kokoinen. No sittenhän voitaisiin dellaa nämä faceit. Eli otetaan nämä kaksi facea. Sitten shift pohjassa klikataan näitä kaksi facea. Ja nyt voidaan painaa backspacea. Eli tai delete. Ja nyt sinne tuli reikä. Mutta me ei voida pitää tämmöisiä mustia. Ne on niinku väärin. Nämä faceit näkyy vaan toiseen suuntaan tavallaan. Eli nämä mustat jutut, ei, näistä näkisi läpi. Jos nämä, kaikki missä on mustaa nyt, niin unitys ei näkyisi mitään, sitten näkyisi läpi. Normaalit on väärinpäin. Eli normaali on vähän niin kuin se, mihin tämä osoittaa. Jos se reverse siitä ei ole mitään. Anyway, nyt me ei mitään saada jotenkin siis tämmöinen rämäreit paikattua. Miten me teemme sen? No, voidaan valita niin kuin kaksi etkeä. Esimerkiksi nämä kaksi hetkeä. Ja sitten voidaan painaa pritke. Ja nyt se pritkee tommosen. Tuohon. Mut kysymyshän on se, että voidaanko me valita kaksi loopia. Eli nyt, kun mä tuplaklikkaan tätä, niin se valitsee tämän koko loopin. Kun mä tuplaklikkaan tätä shift-pohjassa, se valitsee tämän loopin. Sitten painetaan pritkeä. Ja voilà. Tää oli ranskaa sulle. Niin nyt se on täytetty se reikä. Ja nyt se taas kysyy meiltä kysymyksiä. Halutaanko me tehdä sille jotain? Jos me laittaisiin sinne vaikka divisionei. Mahdollista. Halutaanko me taperaa sitä? Se ei nyt tee mitään, koska nämä on sama kohdalla. Tätä voi twistaa. Kaiken näköistä voi tehdä offsettaa. Älkää tehkö noita. Sitten painetaan kuuta, kun me ollaan silleen, että jes, tää on just hyvä. Ja nyt me voidaan mennä tähän ja painaa H-ta. Niin se ilmestyy. Ja kato, me mallittiin hirveässä. Tuolla on myös reikä. Toi on pyöreän muotoinen reikä. Eli se ei ole yhtä helppoa. Et nää ei myöskään ole ihan kohillaan, mutta ehkä se ei haittaa. Tässä on eri vaihtoehtoja, mitä saattaa ihan kohilleen. Ihan vaan vetämällä niitä vertekseen. Mut tehdään tuon pyöreän reikä vielä. Koska miksei. Mä otan tän gridin nyt pois päältä. Eli jos te olette jotain pois päältä, niin tää on viewportti. Tämä, missä näkyy, mitä me nähdään. Eli jos me mennään tänne, missä näkyy kaikki, niin meillä on niin kuin 4 viewporttia. Jokaisella on omat tämmöiset asetukset. Nämä on viewportin asetuksia. Eli jos mennään takaisin meidän perspektiiviin, niin me voidaan mennä show. Me päätään, mitä täällä viewportissa näkyy. Ja nyt me voidaan olla sillä, että me ei haluta vaikka nähdä gridiä. Nyt me ei nähdä tässä perspektiivikamerassa gridiä. Mutta me nähdään se silti täällä. Voiko tämä me ei nähdä? Koska se muuttaa vaan ton. Mutta se olisi vielä tässä raitissa. Mutta koska me käytän tätä samaa tavallaan ikkunaa, me vaihtiin vaan raittiin, niin se ei näkynyt siinä. Ei näy tässäkään. Joka tapauksessa. Reikä on tossa kohdassa. Tällaista te ette tuu tekemään. Siis, tai no tehkää, sopitte. Tehdään viiva tohon. Voidaan katsoa vähän niinku mihin. Eli me tarvitaan niinku viivat sen ympärille. Eli me tehtiin vaan multikatti, painettiin multikattia kontrolli pohjassa ja sitten me vaan klikattiin, kunnes me ympyröitiin toi tolleen. Ja se meni kummaltakin puolelta. Ja sittenhän me voidaan tehdä sama, että me dellataan nämä kaksi. Ja nyt me pitää dellata, nyt kun me dellattiin noin, niin se on takana vielä kaksi, jotka ei dellaantunut. Niin sen takia mä valitsen ne myös. Dellaan ne. Ja nyt melkein sama workflow, paitsi että me tarvitaan nämä pyöreän muotoiseksi. Eli vaihtoehtona olisi vaan niin kuin liikuttaa ne pyöreän muotoiseksi tälleen. Joka on oikeastaan ihan kiva vaihtoehto. Miksei? Toinen vaihtoehto on valita ne kaikki. Painaa shiftia pohjassa, right clickia pohjassa ja sirkulais. Nyt sä tekisit pyörään meille. Ihan meitä varten. Kummatkin puolet. Ja nyt kun me ollaan tehty noin, niin me voidaan nyt käyttää näitä. Olla silleen, ei tota. Voidaan tehdä sitä pienempi, voidaan twistaa sitä vähän. Se ei tee kumpaakin puolta. Tai tekeekö sen eri suuntia kenties? Tai tekee tämän suuntaan. Jep, tekee eri suuntaan.
No mutta tämähän voi olla ok. Sitten me siirrytään sitä tonne massa. Sitten skeilaa. Ja sitten sama juttu. Hetke. Tuplaklikataan tota. Shift pohja tuplaklikataan tätä. Painetaan bridge. Painetaan kuuta. Ja nyt siellä on reikä. Mut nytten, kun me tehtiin nämä viivat, niin nyt ne teki tämmösen vähän ehkä... Yleensä kannattaa tehdä asioita silleen tasaisesti. Niin nyt mä haluaisin tehdä niin, että mä ehkä liikuttaisin näitä tälleen vähän kauemmas toisistaan. Jep. Nyt kannattaa nyt tsekkaa, että mitä teette. Ja se, mä olin ihan varma, että onko toi hyvä idea. Ja se oli mun mielestä ehkä. Se tekee siitä vähän pyöreämmän tosta. Mut siis tää on ihan liikaa ehkä, jos te teette jotain norm peliä tolla. En mä tiedä, tarvitseeko tämmöstä reikää. Riippuu vähän minkälaista peliä te teette. No nyt kun me tehtiin toi reikä, niin se teki tähän tämmösen. Tai ehkä tossa ei oo. Niin me voidaan painaa spacea, left clickia, front view. Valita nää kaikki. Voidaan painaa nelosta katsoa, ettei siellä ole mitään, mikä olisi jäänyt. Jos mä olisin vaikka missä on nämä kaksi, jotka on täältä sisällä. Niin se olisi ollut ikävää. Eli takaisin front view. Vitosta tai kutosta. Ja sitten voidaan skeilaa ne takaisin ulospäin. Sitten me ei ehkä haluta skeilaa näitä kahta. Niin kontrollipohjassa. Siinä tulee tuonne miinus tuohon meidän hiireen. Niin voidaan deselectaa nämä. Ja sitten laittaa toi takas tonne. Noin, meillä on kirves. Okei. Ja sitten mehän tehtiin nyt tälle kirveelle kaiken näköistä spessu-meininkiä. Nää ehkä kannattaisi laittaa lähemmäs toisiaan. Eli se voisi tehdä näin, että mennään top view. Sitten valitaan tää edge loopi. Valitaan tää toinenkin. Mennään takas top view. Sitten skeilataan niitä sisäänpäin, ehkä tonne päin. Ja sitten voidaan mennä vertex moodiin, right clicki, vertexit, valita nää. Nyt, että mä pidän tän symmetrisenä, niin mä en siirrä näitä erikseen, vaan mä valitsen nää samaan aikaan. Sitten mä skeilaan niitä. Nyt jos mä siirrän niitä, niin sitä menee tälleen. Mä voin skeilaa niitä sisäänpäin samaan aikaan. Eli valitsen nämä, skeilaan sisäänpäin. Ja tässä on tapahtunut tää sama juttu, että tää on mennyt vähän alaspäin. Mä en tiedä, tapahtuuko mun referenssistä tämmöstä. Ei salee. Niin mä voin taas... Mulla on toi näköjään seivannut ton mun selectionin. Nyt kun mä tossa, mä pidän tän tämmösen, painoin nelosta, että mä sain tämän wireframein. Mä pidän tän tämmösen, mitä näette. Mä skeilaan näitä poispäin nyt, ylöspäin. Sitten tulee sieltä vähän ulos. Nyt se on vähän hienompi. Sitten, kaikki mitä me ollaan nyt tehty tälle, niin kun mennään tän channel boxiin, niin kaikki näkyy tässä. Eli kun mä extrudaan tämän, niin näitä tulee yksi lisää, poly extrude face, tässä on kaikki sen asetukset. Ja nyt kun mä menen takas tänne, niin tähän tuli poly extrude face 3. Eli mä voisin tavallaan vielä jopa muuttaa sitä tästä, vetämällä tästä. Mä anduan tän. Mä näen, tosta oikeastaan näkee, että onks mä extruden, kun mä otan sen pois, kunnes se ei enää näy tuolla inputeissa. Mut tää on niinku historiaa, mitä tällä tapahtuu. Nää... Kaikki, mä oon eka tehnyt polykuben. Sit mä oon tweakannu sitä, sit mä oon splitannu. Nää on näitä edge loopeja, mitä mä oon tehnyt. Näillä ei mitään merkitystä. Ja näistä me halutaan eroa, ennen kuin me tehdään tälle objektille mitään. Niinku esim. Vie tai suunnityy. Niin näistä pääsee eroon painamalla edit. Delete by type ja history, eli Alt, Shift ja D. Ja kun mä painan tätä nyt, niin ne kaikki katoaa.
Eli tämä historia ei ole mitenkään arvokasta teille. Ja tätä pitää melkein, tätä pitää aika usein deletoida. History delete. Se on aina per objekti. Te voitte myös mennä delete all by type, olisiko? Delete all by type. Sitten se olisi deletannut näistä kummastakin yhtä aikaa. Mutta mä aina teen ton yksitelle. Tai sitten mä valitsen kummatkin ja sitten painan yhteen. Eli shift pohjassa voidaan valita useampia. Control pohjassa otetaan pois. Okei, mutta nämä on nyt kaksi tämmöistä erillistä objektia. Niin jos mä jostain syystä haluaisin saada nämä olemaan sama tavallaan, että kun mä klikkaan tätä, niin se valitsee kummatkin. Ja mä haluan varmaan, sitten kun mä vien sen Unityin, ennen kuin mä vien sen Unityin, voin valita nämä kummatkin. Jos te valitsette täältä, niin sitten painatte ehkä Commandia pohjassa, Applella ja Controlia, tai no Shiftikin toimii. Te valitsette kummatkin, tuotte ne Modeling Toolkittiin, sitten voitte panna Combine. Ja nyt ne on niinku yksi. Ja nyt mitä tapahtuu on, että se teki kaksi gruppia. Niin sen kummankin sillä on transform. Sitten meillä on handle. Se teki tavallaan uuden tämmöisen objektin. Se laittoi noin vanhojen tavallaan tiedot tämmöisiin gruppeihin. Tuossa niinku kertoo, että missä kohdassa sitä maailmaa se on niinku relative johonkin. Eli nyt tänne tuli polyunite tänne historiin. Eli me voidaan nyt sekin dellaa. Delta by type, history. Nyt se on poissa, ja ne transformit myös meni pois, kun me tarvittiin se historia. Tai siis, jep. Ja nyt meillä on tämä akse. Ja jos me ikinä haluttaisiin taas separate tänne, niin me voidaan right-klikkaa pohjassa, mennä face-moodiin. Nyt kun me tupla-klikataan jotain, niin se valitsee tavallaan sen koko, kaikki faceit, mitkä on kiinni toisissaan tässä. Niin sitten voidaan mennä modeling toolkit, ja sitten voidaan painaa separate. Ja nyt ne on taas erilliset objektit. Ja sitten teki tänne groupiin tämmösen, ja sitten taas transformi kertoo, missä ne sitten oli paikalla. Ja sitten me vaan taas deletattaisiin historia näistä kummastakin, ja nimettäisiin ne uudestaan. Noin undo it. Okei. Okay. Tää on nyt ihan kiva, paitsi että tää on aika tämmönen kulmikas ainakin tää handle. Niin siihen pystyy vaikuttamaan ilman, no monella tavalla. Mutta se low poly tapa tehdä se vaikuttaminen on helpoin. Me haluttaisiin valita näitä ketket. Ja nyt jos mä teen näin, niin se valitsee vaan ton loopin. Kaan härsyttävä. Mut koska me tiedetään, että me voidaan faceissa vaan tuplaklikkaa jotain ja se valitsee tän koko homman, niin me voidaan käyttää sitä hyödyksi. Eli mä menin face-moodiin, tuplaklikkasin, että se valitsi tän kaiken. Sitten mä painan kontrolli pohjassa right-klikkiä. Ja menen edgeihin. Ja two edges. Eli mitä tää tekee, niin konvertaa meidän face selectionin edge selectioniin. Näin. Nyt noin kaikki edget on valittuna tossa. Ja sitten voin painaa shifti pohjassa ja right clickia taas. Ja sitten täällä on soften. Taas. Siis soften ja harden edge. Painetaan soften. Ja sitten kun me mennään right clickia pohjassa object moodiin, me nähdään, että se on ainakin tästä aika kiva. Sitten siinä tulee tämmösiä outoja mustia kohtia. Ne osittain korjaantuu sillä, että me mennään tänne modeling tooliin ja tehdään multicut. Ja tehdään tähän multicutti. Ainakin mä luulen, että korjaantuu sitten. Mutta se näyttää vieläkin aika tyhmät tuo. Okei, sitten toinen juttu. Teillä tää ei nyt näytä tältä. Täällä ei ole näitä katkoviivoja, niin ne saa. Eli noi, jotka on katkoviivoja, on softy edge. Ja sitten noi, jotka on tämmösiä ei-katkoviivoja, on hard edge. Ja ne saa näkymään sillä, että painat shiftiin ja right-clickiin ja soft and harden edges. Ja sitten toggle soft edge display. Nyt se menee takaisin tämmöiseksi. Mutta silti se on silti softi tästä keskeltä.